Mun poikaystävä teki musta Battlefield-lesken. Hän osti mulle yhden markkinoiden halvimmista projektoreista, että minä sitten viihtyisin täällä kotona. Niin hän oli siis 70 €. 70 € Motonetin. Tällainen. Elikäs. Tässähän on. Aika iso. Näyttää valvontakameralta. Sitten on just kaukosäädin. Niin tosiaan me asennetaan toi sitten mokkariin, niin poikaystävä voi pelata olohuoneessa pelejänsä. Niin. Voi olla antisocial. Me asennamme nyt hänet tähän. Ja sit ehkä, että se kuva tulisi niinku sit tähän. Jahas. Jahas. Joo. Tästäks tää? Okay. Oho. Tästähän tulee tarkka. Okei. Me laitetaan tää nyt tähän näin tälleen. Tää pitää ehkä saada vähän ylemmäs, niin sit sen saa niinku täysin suoraan, mut nyt koitetaan. Me laitettiin mun puhelin tähän kiinni, niin tää heijastuu tonne, niin me koitetaan tätä kautta katsoa Nefu. Success. Se ei oikeesti yhtään paljon laatu. Siihen aikaan vaan oli niin halpa. Niin. Me kokeiltiin nyt asentaa sitä tähän sängylle tälleen. Jos se näkyy suoraan vähän paremmin.